koronavuosi on ollut sulle sitten yrittäjänä, kun ilmeisesti sulle on käynyt vähän niin kuin kaikille muillekin, että nämä messut esimerkiksi kaikki on peruttu. Niin. No joo, no se on isoin muutos ollut, että ei sitten ole ollut myyntitapahtumia. Siinäkin on kaksi puolta, eli toisaalta nyt minä huomasin, miten paljon minulla menee niihin rahaa ja energiaa. Mm-hmm. Ja sitten, mutta siinä on se toinen puoli, että sitten se on ollut myös se ainut paikka, missä minä näen asiakkaita livenä. Se on, siitä jää aika paljon sitten pois. Se on niin kuin sille omansa. Kun sitten kun se on niin kuin etänä ihmisten kanssa keskustelua tai niin kuin somessa, niin ei ne ihmiset tunnu niin todellisilta sillä tavalla, sitten, kun ne, että ne on siinä. Että semmoinen muutos. Sitten tietysti, no minulla on omia kursseja on ollut aika vähän, että nyt on yksityistä treijausopetusta pitänyt. Niitä nyt on ollut sitten aina silloin tällöin, että ne on jäänyt sitten pois, mutta se nyt ei ole ollut semmoinen iso siivu siitä. Mutta mehän siis myös testasin niinku treijauksen opettamista etänä. Yllättävän hyvin muuten, mutta sen minä huomasin, että miten paljon niin kuin enemmän joutuu keskittymään siihen, kun minä pääsen niin kuin tälle ohjelman käsistä näyttämään, vaan minun pitää sanottaa ne kaikki hienovaraiset liikkeet, miten paljon puristat milläkin käällä ja mistä kohti niin. Ja mitä tässä tapahtuu ja mitä teet, niin oli niin kuin joutu hirveästi niin kuin jotenkin ajattelemaan, mutta se taas auttoi itsensäkin hahmottamaan enemmän, että mitä siinä akkeesta itse asiassa tapahtuu. Koska sullehan se varmasti on itsestäänselvyys, että sä dreijaat vaikka silmät kiinni ja unissas, mutta sitten kun sun pitää se todentaa muulle ihmiselle. Oliko tämä sitten tämä kokemus sulle semmoinen, että tämä avasi sulle oikeastaan silmiä, että miten vaativaa oikeastaan se sun työ onkaan? No niin kyllä siitä tuli esille ne, että just, että miten monia liikkeitä, miten monia pieniä käden hienovaraisia lihaksia siinä käytetään, tai kaikkea tämmöisiä niin kuin täällä kämmenessä tai muuta. Että eihän niitä silleen ollut tullut ajatelleeksi, että